Koiran SI-nivel on tämmöinen pieni niveltymä, mikä sijaitsee tuolla lantion alueella, ja nämä SI tulee sanoista sacrum ja ilium, eli sacrum tarkoittaa ristiluuta ja ilium tarkoittaa suoliluuta, ja se sijaitsee siis siellä niiden välissä. Se liike, mikä tuolta SI-nivelistä tulee, niin se ei ole kovin iso, mutta sitten taas toisaalta, jos sinne tulisi tämmöistä niin sanottua toiminnallista häiriötä, niin se voi vaikuttaa aika isostikin siihen, että miten koira liikkuu ja pystyy käyttämään sen takaosaa. Eli tässä meillä on koiran lantio ylhäältä päin kuvattuna. Tämä mötikkä keskellä on ristiluu, täältä löytyy nämä suoliluun reunat ja sitten punaisella on suunnilleen merkitty, mihin sitten tulee nuo SI-nivelet. Sitten jos me tarkastellaan vähän täältä koirasta, niin suunnilleen tähän asettuu ne SI-nivelet. Siinä keskellä meillä oli siis se ristiluu, ja sitten jos täältä sivuilta tunnustelee, niin tuntuu semmoisina kohoumina molemmilla puolilla ne suoliluun reunat. Tämä ei nyt ole ihan mittakaavassa, mutta nyt jos me sama kuva laitetaan tähän päälle, niin täältä se nyt sitten suunnilleen siellä sisällä näyttäisi. Ja sitten vielä vähän sivulta päin sama asia, eli tästä löytyy se suoliluun reuna ja ristiluu, ja siellä niiden välissä siis molemmin puolin on se SI-nivel. Ja täältä se näyttäisi nyt sitten, siinä tulee siis ranka, sitten sieltä toiseen päähän lähtee se häntä, ja sieltä välistä löytyy sitten se SI-nivel. Jos koiralla on toiminnallista häiriötä esimerkiksi toisen puolen SI-nivelessä, niin tyypillisesti se aiheuttaa esimerkiksi sen, että koiran on hankala ojentaa jalkaa pitkälle suoraan taakse, joka sitten aiheuttaa sen, että se pitää hakea se liike jostain muualta, mikä aiheuttaa kuormituksia sitten esimerkiksi eri osiin tuolla lannerangan ja sitten muualla lantion alueella. Koiralla voi olla hankaluuksia hypätä tai se voi näkyä askelpituuden lyhentymisenä ja joskus voidaan yhdistää myös esimerkiksi tällaiseen samantyyliseen pomputukseen, mitä sitten on niin kuin patellaluksaation yhteydessä. Ja tosiaan, jos siellä SI-nivelen alueella on toiminnallista häiriötä, niin erilaisia manuaalisia tekniikoita käyttäen on mahdollista palauttaa sinne normaali liike.